Et uskalla mennä pulata tuonne presidentin akvaarioon vittu. Paljon maksaa siis pulahan tossa noin? Ei oo Diegolla säkkää vittu. Paljon se maksaa? Ei se maksa mitään, se on ilmanen pulaus. 10 pulahan tuonne noin. Ihan munasillaan. Pikku host hiertä kun vittu kuva. Paasikiven saatana Joko mennään? Paljon oikeesti maksatko oikeesti jotain? Vittu mä menen oikeesti pulahtaa. Vittu mä ehdin turvalle. Vittu niin paljon tässä, että vittu mut niin paljon sattuu tällä hetkellä. No sehän pitääkö pulahtaa tuolla saatana alatassa vittu. Eikö? Nyt mennään. Maksat jos mä käyn tossa noin. Diego voi tehdä se ihan huviksi, kun sillä särkee jalkaa vittu. No jos joku maksaa jotain, mä käyn pulahtaa. No ei tässä mitään maksamista, ei täällä ketään edes näkemässä vittu. Jos heitä tupakki nyt tähän väliin. Mä poltin tupakki tähän väliin. Sitkö on Diego tulilla vittu? Ei vittu kauheasti kylmää tää. No ei se ees oo vittu. Tästä... Se on oikeesti kylmää, mutta mä Jos sä meet, niin mä heitäisin niinku pään altaan. Ei jumalta, Diego pitää syöksyä eteenpäin vittu. Vittu on siinä veljeksi kuin ilvekset vittu. Älä kuvaa! Vittu pahempi kuin Jackass vittu. Ei oo säkkää mennä tuonne. Ei oo. Ei oo nyyttäjä, ei oo nyyttäjä vittu. Ota puhelin pois taskusta vittu. Mä poltan tupakin tässä ja mä käyn tuolla munasilla. Ei oo nyt. Ei oo nyt. Ei oo nyt. Mä pulahan tuolle. Ei oo Diegolla nyt. Kuotit et se puhelin pois taskusta. Ei jumala. No niin, täällä Tampereen keskustassa 0550. Mikäs helvetin raana täällä onkaan, niin Diego on tulilla. Ei saat. Ei kyllä tunne tätä äijää. Sillä on ilmeisesti aika kylmä. Ei vittu oikein röökin tumpää. Taivas varje, on tuo vaikean näköistä. Kokeile miten kylmää tää on, vittu kokeile. Ihan vitun kylmää. Ei edes oo. Onnaha. Kaikkea siitä pölyä teissä vittu. Eikö mä en mene tuohon vittuun lammikkoon uimaan? Ei oo nyt, ei oo nyt. Onko sulla pokkaa? Onko sulla pokkaa? Niinku nykin sori sallanokkaa. Mä oon se oikeesti lähtenyt 20. Nessu lähe perässä. Mä oon se oikeesti lähtenyt 20. Mä lähen perässä. Diego Marin, sun enemmän sukaa pois vittu. Lähen perässä. Ei. Jätkä kun satana sikiössä vittu. Mä saan oikeesti sekoittaa. Käy äkkiä pulahtaa ennen kuin tulee kylmä. 5, 4, 3, 2, 1. Pitäis olla jo. Noniin. Ai. Hei. Ota siitä kelloa. Mitä? Hei, oot sä kyllä aika sissivit. Ei paljon jännittänyt. Oliko kylmä? Oliko kylmä? Vähän viilee. Ei se väliin. Vähän viile. Niin mitä? Ei jumalauta. Huhhuh. Kaikennäköistä perseilyä vai mitä?
Ei jumalauta. Uskallatko tehdä kampakin tonne altaansa? Et uskalla. Sen rumeella kato. Et uskalla. Eitä mistä kuperkeikka tuossa saatana pallilta? Ei vittu, ei vittu. On niin kylmä saatana. Ihan normin maanantai. Minä olla vähän viireä. Ai, miten niin hujuu käy? Eihän toi nyt voi olla kylmää. Tälleen. Ennen kesäkuuta tuonne pienet snorklaussessiot. Ai mitä Diego? Jumalta haamu käy päälle. Ei se vielä lipatsi. Ei jumalauta. Tässä mun tulee Facebookissa tykkäjiä. Ei jumalauta. Pullat ja muusi. Ei jumalista. Tätä päivää en oo sitä hän oottanut näkemäni. Ei jumalauta. Joo. Tulipahan vehtyä valkoisen talon eessä kasteet suuntaan jos toiseen. Loppu.